No niin, tervetuloa kaikille. Se on klapa tällä jälleen ja kauppa on kiinni. Tai nyt taas jatkuu tämä, mä nimeä muista. Mikä trumperi oli ikkaa. Tämä on suosittu, missä mä käyn pistää vesiputtoksa viime. Just on, nyt tällä kertaa ekämpit. Ainakaan ei toivottavasti ekämpit. Se on välillä hauskaa, mutta sitten se tekee aina, niin se ei ole todellakaan enää hauskaa. Se creeper oli kyllä aika yllättävää. Saaminen osa ammuttu, mutta sitten räjät tuli koen liissiin, ei mahtunut mitään. Ja huomasin, että se oli pelannut enemmänkin kuin henkilön se ukka. Mulla on ihan normaali paskapovi ja paskat arvet, niin se ampuu creepereitä, niin joo, räjäysarveet. Nyt niin. Aika loppu. Mitä? Tutti muuta heitettiin pihaan. Niin premium on stuff. Haista kun... Tuolla se tuossa pennun saisin käsi, niin vääntäisiin niiskat nuriin. Tuo tuommoisia trolleja. Vanhukset antaa tietysti tuolle... Ei oo hauskaa. Glowstonein paukkeessa kohta alakkaa. En jaksa skippailla näitä, se on ihan sama hyppi, että ei. En vaan jakso. Joku aika korkeis. Ihan hyvin. Miten se tuonkin meni? Sä kyllä ymmärrän, mutta... Kaikki ei ole mahdollista. Kaikki on mahdollista. Noita pelleikkaista pois näkyvistä. Miksi näitä ketä parkourat on näin? Mä aina jäänkin koukkuun näin. Mä näen tässä pelimiehen, mikä laakka. No tällä nyt tässä alaako tämä sama mappi. Missä mä tämän viimeksi löysin niitä luutteja? Tuolla yksi. Toivottavasti hyvä luutti tuolla. On sillä Stoneforge. Nyt on, rustiklassi on nyt. Tää tuo ammuta tällä turhaa. Tässä nyt taas pitää se karkuun juoksemaan. Ei se niinku mitään järkeä. Miten joku tällä voi niinku selvitä puol tuntia? Oltiinko me nyt oltaanko tuolta alla? Missä me oltiin viime? Jossain heletissä me oltiin. Tää kaikki on niinku minunkin, mutta se on valaamina tällä niinkin. Tai joo. Tämä on kyllä mikään hyvää paikkaa. Semmonen paikka taas. Ammu creeperi. No ei se välitä minusta. Tuolessa oli ukko, sen minä huomasin. Eikä mikä on monta kertaa tarvinnut tietää, että minä olen tätä spotteja. Mä käyn sanoa, että mä en ole todellakaan korkeun, mutta täällä on nämä pilvet on tässä. Tämä täällä on. Mitä uusia haasteita. Kummutakaan. Tontsi on vettä.
Lakuseessa. Mä ammuttaa varmaan 5 nyt tappaa minua. Mulla on tehokkaat povit, se on ihan tämä perus Minecrafti. Pelaa tuhat tuntia tai osta saaloäyrillä semmoisen miekän, millä voi trollata muita niinkö. Haista vittu peli. Se oli siinä se, se on nähty se. Nyt mennään splekkiä, en tiedä. Mennään suoraan sisuksiin. Tärkeä paljon porukkaa. Tiedä mikään random peli tämäkin. Random peli, en tiedä. Aika onkin niin perkeleesti. Pitäis kyllä pienentyä kohta. Niin kuin noin just. 1,5 minuuttia silti. Semmosta. Jatketaan sitten, kun tämä alkaa. Nähdään kohta. Niin. Terve takaisin. Terve takaisin. Mitä heittoa, mitä heittoa, mitä heittoa, mitä kuuluu? Tämä peli on taas siinä perissä, että huu. Hei! Kananmunasota, ei! Ei oikeesti, mitä hittoo? Tämmönen peli tänne. Vähänkö se tiiän tiedoni? Tämä on tämmönen se kalvinen episodi. Söisin tappari riihtä. Tipuu! Miks tuo ilman päällä tuokkii? En tajua. Tuolla on diamantin kapeille, että on tuokin niinku tätä. Äiti ottanut pojalle joululahja. Ukkonen juri, se on mukava peli, on mukava peli, on. Kun mun perässä tietää. Ei tämä aatteleekki. Find the fire, fire the hole. Tää oli kahdesti. Tulla tällä itestä. Tulla yläpuolella on 2 ukkoa. Ja kyllä ne tulee, niin saattaa tippua suoraan alas. Tuleeko se eikä heitellä ukkoa? Tipu nyt! Mitä hittoo? Varmaan voittanut, mutta näyttoin tekemään. No, pelataan toinen. Tuo oli ihan mukavaa. Voi, uhu. Sanotaanko, että Tienteru, niin mukavampi versio oli tuo. Joo, mutta nähdään tässä kohta, kun peli alkaa. Morje. No niin, tarvitaan kaikille, kun lopetellaan. Jatkuu taas tämä paska. Torikossa sönkötän taas täällä, mutta sille ei mitään. Viimeksi me päästiin tästä pois. No jäähän tähän, se on ihan tätä varaa. Mä annettiin vihollisen etulyntiaseman viime kerralla. Joo!
Niin tietääksä nämä, voiko näitä ampua? Voiko noita voi ampua pois? Mä äsken ihmettelin, kun miten mä seisun sen päälle. Tiputin sitten ihteni! Tämä sanottu tapa ei mene niin kuin äsken. Pikku lagi. Trrrr. Tonne kyllä trrrr. On pitu paljon reikän juusta. Mitkä tämä lakaa? Tuo ukko, niin mä laittan varmaan kuulin mun puheita mitään. Nyt on ahasta. Ei vielä. Hieno eliminointi. Pa ammuttaan tää. Oh, tää niinku aiko. Ai! Vittu! Vittu! Hyvin myötä kyllä pelaa tätä. Näette työ on vaan minä. Sit loppu tuo ukkonen juri, ukkosen jyrinä. Lopetellaan taas tähän. Mukavaa oli taas tällä kertaa. Tämä voi mennä vähän sekaan, että se taas oliko se? Pelattiin kahta rimmaa. Niin, pelattiin sitä. Tuota. Eikö? No mitä hittoa me pelaat? Mä oon niinku ruvunut, kun mä oon vartan. Se oli tuo, mutta mä höpöitin jo aikaa, että mä olisin ottaa ihan muuta. No, ihan sama. Lopetellaan tähän. Se on... Morjens!